Inflaatio, inflaatio ja vielä kerran inflaatio. Mistäpä muusta sijoittajat olisivat tänä vuonna puhuneet yhtä antaumuksella kuin inflaatiosta? Se on myös aiheemme tänään. Tämä on Talouden jäljellä. Tervetuloa mukaan. Niin Marianne, aloitetaanko pikkuisella inflaatiokatsauksella, miten maailmalla inflaatio oikein tällä hetkellä voimissaan? Joo, se lienee hyvä johdatus aiheeseen. Jos katsotaan, niin itse tarkastelin näitä lukemia osa lokakuusta ja osa marraskuusta. Esimerkiksi Yhdysvalloissa saatiin tuoretta inflaatiodataa vastikään, mutta korkeimmalla tasolla inflaatio on nyt Iso-Britanniassa 11%, Saksassa 10%, USA:ssa 7%, Ranskassa 6%, jopa Japanissa, jossa on nähty deflaatiota lähinnä lähellä 4% inflaatio nyt. Mitäs muuten? Joo, sen mä voisin nostaa, että euroalueen sisälläkin nämä inflaatioluvut on tosi suuria. Et esimerkiksi Baltian maissa inflaatio on yli 20%, eli todella korkeaa, ja sitten taas Suomessa ollaan euroalueen alapuolella, eli 9%. Eli tämä ongelma on yhteinen, mutta kuitenkin ollaan vähän eri tasoilla ja eri vauhdeissa. Kevennyksenä täytyy sanoa vielä, että Turkissa on yli 80%. Totta, onneksi emme asu siellä. Juuri näin. Siellä näytetään talouspolitiikkaa myös harjoittavan pikkasen eri lailla kuin länsimaissa on tavattu nähdä hyväksi. Joo, itsenäisyydestä 5 keskuspankeille. Oikeastaan voidaan siirtyä nopeasti siihen meidän varsinaiseen aiheeseen. Eli puhutaan tänään siitä, miksi inflaatio on kiihtynyt, lyhyen aikavälin tekijät inflaation kiihtymisen taustalla ja sitten pohditaan, voiko inflaatiolla olla mahdollisuuksia pysyä korkeammalla tasolla myös pidemmällä aikavälillä ja miten se vaikuttaa keskuspankkien toimiin. Mutta inflaatiohan alkoi kiihtymään vuoden 2021 alkupuolella. Joo. Yhdysvalloissa. Moni odotti inflaation kiihtymistä, mutta se on silti yllättänyt. Lähestulkoon kaikki. Joo, totta. Silloinhan oli tämä team transitory, kun inflaatio lähti kiihtymään ja tosiaan nyt vielä eletään tosi korkeissa inflaatiolukemissa, eli kyllä tässä kaikki ovat yllättyneitä tästä, että miten valtava se hintapaine oli, ja sitä hintapainettahan me nähtiin tosi monesta lähteestä, eli sekä kysyntä- että tarjontapuolelta. Eli meillä on hyvin paljon tällaisia poikkeustilanteita ollut taloudessa. Oli koronapandemia, joka tuotti nämä toimitusketjuvaikeudet, sieltä tarjontapuolen inflaatiota, lisäksi tämä valtava tavaroiden hintojen nousu. Ja nyt me ollaan sitten nähty palvelujen hintojen nousu, kun palvelualat ovat avautuneet koronapandemian jäljiltä. Joo, nimenomaan. Pandemian kaltaista tilannetta ei käytännössä nykyisen kaltaisessa maailmantaloudessa ole nähty ikinä. Se, että toimitusketjut on viety äärimmilleen pingotettu. Jokaisen osa-alueen pitää osua kohdilleen, jotta tavarat saadaan paikasta X paikkaan Y, ja kun korona iski, sitä ei vaan pystytty toteuttamaan. Tässä on käytännössä se globaali syy, mutta samaan aikaan meillä on lokaaleja syitä. Sen vuoksi, miksi inflaatio on kiihtynyt Yhdysvalloissa, niin ne syyt ovat pikkaisen erilaisia kuin Euroopassa, vai mitä? Joo. No yksi hyvä syy on elvytys. Mm. Eli se valtava elvytysvolyymi, mikä saatiin koronapandemian aikaan talouspoliittisesti, kun amerikkalaiselle jaettiin näitä koronashekkejä, niin kyllähän se on yksi merkittävä syy sille kysyntäinflaatiolle. Ja sehän purkautuu nyt edelleen. Että edelleenkin yhdysvaltalaiskotitalouksilla ovat taseet hyvässä kunnossa ja sieltä kulutus on ollut yllättävän vahvaa. Niin yhdysvaltalaiskuluttaja niin sanotusti voimissaan. Patoutunut kysyntä on sieltä lähtenyt säästämisen purkautuessa. Euroopassa sitten vastaavasti on sotatilanne valitettavasti aiheuttanut inflaation, tai merkittävästi inflaation syyn taustalla, sillä energiaa saadaan enää vastaavalla tavalla kuin aikaisemmin Venäjältä ja hyvästä syystä luonnollisesti. Mutta toisaalta samaan aikaan, niin kyllähän energiahinnassa nähtiin sitä nousua jo ennen kuin Venäjä hyökkäsi Ukrainen. Osittain taustalla on vihreää siirtymää, sitten osittain myös, että kysyntää ja tarjonta ei ole vaan sopeutunut pandemian päätyttyä. Joo, toi oli hyvä nosto, koska kyllähän yleisesti raaka-ainehinnat olivat nousussa ennen tätä yllättävää sotatilaa, jota siis ei juurikaan kukaan osannut myöskään ennustaa. Eli tässä on nyt aika monta tämmöistä vaikeasti ennustettavaa tapahtumaa ollut, mikä sitten on tosiaan yllättänyt. Mutta se on ihan totta, ja raaka-ainevetostahan tämä inflaatio on ollut tällä euroalueella etenkin. Ja
kysymysmerkkien peitossa on se, että mihin tämä tilanne johtaa vielä talven mittaan. Silloin tällöin inflaatio johtaa palkkakierteeseen, mutta onko nyt nähtävillä, että palkat alkaisivat nousta yhtä voimakkaasti kuin mitä inflaatiossa on nähty lukemia? No jos noita wage trackereita, eli palkkamittareita seuraan, niin kyllä niitä nousupaineita on nähty edelleen. Ja siellä USAssa ne on 5% paikkeilla, ja nyt Euroopassakin näiden mittareiden mukaan niin ollaan siellä 5% paikkeilla. Mutta kyllähän ne edelleenkin selkeästi hitaampia on kuin inflaatiolukemat. Mm. Että ovatko ne sitten ongelma, niin kyllä mä uskon, että nämä on edelleen ollut ihan odotettavissa. Juuri näin. Vastikään kirjoitit makrokatsauksessa tosi hyvin IMF:n selvityksestä, joo, että palkkahintakierrettä ei kenties olisi jopa niin sanotusti olemassakaan vähän. Joo, siis se on tosi mielenkiintoinen, että taloustieteessä säkin oot varmaan kursseilla opetellut tätä hintapalkkaspiraalia, ja se on yksi tämmöinen tosi keskeinen taloustieteen teesi ihan siellä niin kuin perustasolla, ja IMF:n tutkimus tosiaan, siinä oli niin kuin aika monelta vuosikymmeneltä tätä dataa ja näitä inflaatioshokkeja, niin jos ne palkat olivat lähteneet nousuun, eli jos oli korrelaatiota hintojen ja palkkojen kanssa, niin se oli hyvin lyhytkestoista kuitenkin. Hmm. Eli ne palkat sopeutuvat sitten uskomattoman nopeasti myös, tai että se nousupaine ei ole niin kovaa, mitä ehkä teorian perusteella oltaisiin odotettu. Et se nyt näkee, että mihin ne palkat tästä loppuviimeksi lähtevät. Mutta tuore tutkimus tosiaan tukisi tätä, että ehkä se kierre ei ole niin voimakas. Ja toisaalta edellytykset kierteen syntymiselle, varsinkin Yhdysvalloissa, tuntuvat olevan aika toiselta pallokentällä, sillä järjestäytymisaste, ammattiyhdistysliikkeen neuvotteluvoima on siellä laskenut olennaisesti 70-luvusta, jolloin inflaatio oli viimeksi näin korkealla tasolla. Just näin. Mutta toisaalta sitten taas, jos me ajatellaan niitä pitkän aikavälin inflaatiotekijöitä, niin meillähän on se työvoima, joka ajaa sitä palkkainflaatiota. Että sellaistahan ilmiötä meillä ei ole aikaisempina vuosikymmeninä ollut sen niin kuin palkkahintakierteen taustalla. Et nythän meillä on työvoimassa kuitenkin niukkuutta, ja niukkuus vaan pahenee tässä tulevina vuosikymmeninä. Jos aletaan pohtimaan niitä syitä, miksi keskuspankit ovat lukeneet tilannetta tällä kertaa väärin, niin mitkä ovat niitä tekijöitä, mitä pitäisi ymmärtää taustalla? Kun puhuttiin aluksi, että inflaatio on tilapäinen, ohimenevä ilmiö, ja se palaa matalammalle tasolle, niin ei ainakaan niin nopeasti ole palannut, mitä oletettiin. No ei ole. Kyllä mä nostaisin yhtenä tärkeänä tekijänä sen just, että miten paljon näitä yllätyksellisiä komponentteja tänne talouteen on tullut, just viimeisimpänä nyt tämä sotatila. Ja onhan sekin totta, että nämä pandemian vaikutukset, koska me ei olla aikaisemmin oltu tällaisessa tilanteessa, niin vaikeasta oli arvioida, että miten kauan ne loppuviimeksi kestää. Että sitten kun meillä tulee tämmöisiä useita shokkeja, niin sitä on tosi vaikea arvioida sitä, että miten talous niihin reagoi. Kyllä. Kun katsotaan esimerkiksi, mitenkä tarjontaa käyrät alkoivat sopeutua niin globaalin konttiliikenteen kautta, niin näytti siltä, että koronasta palaudutaan suhteellisen nopeasti normaaliksi, mutta sitten tuli toinen aalto, kolmas aalto, neljäs aalto, joo, ja vielä lisää. Ei mennyt niin kuin Strömsessä. Ja yksi tärkeä tekijä, ehkä mitä ei ole välttämättä niin paljon korostettu, on se, että Kiinahan on pysynyt merkittävästi edelleen kiinni. Nyt Kiina on lähdetty avaamaan viimeinkin nollakoronapolitiikasta. Joo, ja nyt Kiinan odotetaan sitä suurinta korona-aaltoa. Että tämäkin kertoo siitä, että miten eri vaiheissa se pandemia on loppuviimeksi eri talouksiin iskenyt. Ja miten just nämä niin kuin Kiinan sulkutoimet ja rajoitustoimet, niin miten siellä ollaan edelleenkin siinä vahvasti siinä korona-ympäristössä yhteiskunnassa. Nythän on nähty sitten ennennäkemätön kiristystahti rahapolitiikassa. Tässä meillä on itse asiassa hyvä grafiikka, mikä voidaan laittaa videolle myös näytille. Kuinka nopeasti korkotaso on varsinkin lähdetty kiristämään. Toki se taso, miltä on lähdetty, niin nollakoroista ylöspäin on ollut todella alhainen. Joo, tämä on ehkä ihan tervettäkin osaltaan, että ollaan sieltä nollakoroista päästy eroon. Että kyllä niin kuin kyllä positiiviset korot on ihan hyvä juttu, joskin tämä kiristystahti on ollut huimaa, mutta kyllä siihen inflaatioon on pitänyt sitten reagoida myös. Rahapolitiikan kiristämisessähän on se vaikeaa, että jarrua täytyy painaa, ei tiedetä kuinka lujaa sitä saa
painaa, mikä sen vaikutus tulee olemaan, ja vaikutukset tullaan näkemään vasta sitten viiveellä, onko se sitten 6 kuukautta, 9 kuukautta tai niin edespäin. Että ehkä me nyt aletaan näkemään vasta niitä ensimmäisiä merkkejä, miten rahapolitiikka esimerkiksi on hidastanut inflaatiota Yhdysvalloissa, kun kiristystahti aloitettiin kuitenkin aikaisemmin kuin esimerkiksi Euroopassa. Joo, totta. Ja siis tämähän tarkoittaisi, että rahapolitiikkaa osattaisi oikein ajoittaa, niin sehän edellyttäisi sitä, että keskuspankkiirit tekisivät täysin osuvia talousennusteita ja hintaennusteita. Ja mehän ollaan nyt nähty, että ne ei todellakaan osunut ihan lankulle viime aikoina. Ja sen takia nämä kiristystoimet just aloitettiin liian myöhään. Et nyt ehkä se ongelma on se rahapolitiikan ylilyönti taas, että mennäänkö nyt liian korkealle ja liian nopeasti. Mm. Että lähteekö talous hidastumaan tästä todella kovalla vauhdilla, mikä myös tappaisi sitä inflaatiota ja pian me oltaisiin taas deflaatiossa ja taantumassa ja ties mitä, mutta siis keskuspankeilta nyt vaadittaisi tosi paljon sitä ennustevoimaa nimenomaan. Kyllä. Tuntuu, että keskuspankeilla on tällä hetkellä strategiana se, että mieluummin överi kuin vajarit, ettei vain toistu 1970- ja 80-luvun alun kokemukset, että inflaatio lähti lopulta käsistä, koska kuluttajien ja yritysten oletukset tulevasta inflaatiosta muuttuivat sitkeän inflaation seurauksena. Joo, kyllä niitä inflaatio-odotuksia nyt halutaan tosiaan ankkuroida tosi kovaa, ja se on ehkä ihan hyväkin keino tässä talousympäristössä, missä ollaan, kun tosiaan paljon epävarmuutta on ilmassa. Niin taisi olla niin, että Yhdysvaltain keskuspankin nykyinen pääjohtaja Jay Powell jopa suoranaisesti viittasi hänen edeltäänsä 70-luvulla inflaation tappaneen Paul Walkerin toteamukseen, että keep at it until the job is done, eli korot pidetään korkealla siihen saakka, kunnes nähdään, että inflaatio alkaa tasaantumaan. Joo, se on nyt jännä nähdä, että miten Fed suhtautuu tähän inflaation tasaantumiseen, mitä me ollaan nähty, että jatketaanko näitä kiristyksiä vielä ja millä tahdilla, mutta kyllä jo, siis Volckerista otetaan nyt esimerkkiä, että nyt halutaan olla Volckerin mallioppilaita. Niin ja Volckerihan seurauksena lopulta keskuspankit alkoivat saada sitä itsenäisyyttä, mitä vaaditaan toisaalta, jotta pystyt harjoittamaan uskottavaa rahapolitiikkaa. Just näin, että olen pohtinut sitä, että mahtaisikohan ilman Volckerin politiikkaa olla esimerkiksi inflaatiotavoitteita. Hyvinkin voi olla, että ei välttämättä olisi inflaatiotavoitteita. Nehän ovat tulleet vasta edellisten vuosikymmenten aikana keskuspankkeille yleisesti käyttöön, eikös näin? Joo, eli 90-luvulta lähtien Uus-Seelanti taisi olla ensimmäinen, ketä otti vuonna 90 inflaatiotavoitteen käyttöön, ja sitten Ruotsin keskuspankki 93 otti siellä kanssa ensimmäisten mukana, mutta siitä sitten pikkuhiljaa tämä on saanut kannatusta, tämä inflaatiotavoite, ja 2010-luvulla sitten loput näistä suurista keskuspankkeista on käytännössä ottanut inflaatiotavoitteen käyttöön, ja sillähän haetaan sitä keskuspankin itsenäisyyttä ja vakautta. Vakautta ja ennustettavuutta ja itsenäisyyttä. Tässähän on käynyt edellisen 10-15 vuoden aikana, että tavoitetta ei ole saavutettu, eli 2% inflaatio keskipitkällä aikavälillä on jatkuvasti alitettu, ja nyt on nähty vastikään, että on ylitetty selvästi. Puhutaan itse asiassa myöhemmin vielä siitä, että kuinka mielekästä tämä 2% tavoite on, mutta sitä ennen voitaisiin puhua siitä, että miksi inflaatio on lopulta saatu nitistettyä niin matalalle tasolle kuin mitä olemme nähneet edellistä vuosikymmenten aikana, sillä 70- ja 80-luvullahan se oli äärimmäisen korkea, ja toisaalta sitä ennenkin useita prosentteja, ei sitä 2% lähellä. Niin mitä syitä siellä taustalla olisi? Ehkä se ilmeisesti on se Kiinan tuoma shokki, deflatorinen shokki, työvoimaa maailmantalouteen, valtavat määrät lisää, kun Kiina avautui. Joo, se, ja sitten onhan myös tämä sotien jälkeinen jälleenrakennus, niin se on tuonut vahvaa tällaista kysyntäpainetta ihan talouksiin, niin se on mun mielestä yhtenä tärkeänä osana sitä inflaatiota. Ja myöskin vahva talouskasvu. Siis kyllähän me menneinä vuosikymmeninä nähtiin semmoisia talouskasvulukuja, joista nyt vaan voidaan haaveilla. Inflaatio mittaa talouden sykettä erään kuin, että jos inflaatiota ei nähdä, niin talouskasvukaan ei välttämättä ole niin voimakasta. Joo,
Joo, harvoin ollaan sellaisessa tilanteessa, että meillä on voimakas talouskasvu ja nolla inflaatio. Juuri näin. Tässä on itse asiassa oikein termi laadittu Yhdysvalloissa, Great Moderation, mikä on tapahtunut kehitys sieltä 70-80-luvulta tähän päivään. Inflaatio on tullut alaspäin trendinomaisesti, mutta samaan aikaan myös talouskasvu on hidastunut. Onko tässä vähän sellaista niin kuin kultakutriteemaa jopa, että ei käy liian kuumana, mutta ei ole myöskään liian kylmä? Niin, semmoinen kädenlämpöinen on ihan hyvä. Kyllä musta tuntuu, että tuossa etenkin finanssikriisin jälkeen ollaan oltu vähän semmoisessa ympäristössä. Että semmoista niin kuin haaleaa, tasapaksua. Hmm. Ja nyt sitten tuli tämä valtava inflaatioryöppy, että kyllä on ollut maltillista männä vuosina tämä kasvu. Sijoittajallehan tämä ympäristö on ollut todella hyvä, sillä korkotaso on laskenut. Sen seurauksena osakkeesta on saadettu maksaa enemmän. Toisaalta kun inflaatio on ollut ennustettavaa, niin on tiedetty myös, että korot tulevat olemaan suurin piirtein tällä tasolla. Niin on voinut myös käyttää kenties velkavipua, jos on halunnut. Eli aika täydellinen ympäristö sijoittaa osakemarkkinoille viimeiset 40 vuotta vähintään. Tästä itse asiassa sijoittajalegenda Howard Markskin on puhunut, että tämmöinen aikakausi, mikä on nähty, niin sitä ei välttämättä enää nähdä seuraavan 40 vuoden aikana uudestaan. Joo, joo, kyllä nyt vaikuttaa siltä, että näitä epävarmuuksia ja tällaisia heiluntaa tuottavia tapahtumia niin alkaa olla. On nähty tässä niin kuin ihan viimeisten 3-4 vuoden aikana. Mun mielestä oikeastaan toi Trumpin kauppasota oli semmoinen eräänlainen käännekohta, koska se aloitti tällaisen deglobalisaation, joka nyt on vauhdittunut. Niin, et, täytyy koko aika olla vähän varpaillaan, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Niin jotenkin sellainen fiilis mulla on tästä näistä viimeisistä vuosista. Mm, kyllä, missä nasahtaa seuraavaksi. Niin. Tästä me oikeastaan päästään siihen meidän ydinaiheeseen, eli voiko inflaatio, tai mitä edellytyksiä inflaatiolla on pysyä korkeampana tulevina vuosina, ja sitten mitä se tarkoittaa keskuspankkien kannalta. Viimeksi kun puhuttiin asuntomarkkinoista, niin meillä unohtui kahden taloustieteilijän nimiä. He olivat Charles Goodhart ja Maynard Bratton. Joo. Ja hehän ovat olleet ikään kuin vastarinnan kiiskejä talouskeskustelussa edellisten vuosien aikana, ja puhuneet sen puolesta, että inflaatio tulee olemaan korkeammalla tasolla kuin mihin on totuttu. Joo, siis tämä oli jännä silloin, kun tämä heidän kirja julkaistiin, oliko se 2019 lopussa taisi olla, niin silloin just kirjoitin makrokatsaukseen sen jälkeen kommenttia tästä ja näistä heidän teeseistä ja oli vähän silleen, että jaa, että 2021 he ennustaa 5-10% inflaatiota ja Ei millään voi pitää paikkaansa. Et ei tässä nyt niinku, et hyviä teesejä ja järkevä logiikka, mutta että et tollaisiin inflaatiolukuihin ei tulla pääsemään ja missä nyt ollaan. Mm. Et kyllä heidän teesinsä on osittain on osoittautunut oikeaksi, mutta tietenkin pitkä aikaväli näyttää sitten, että mihin se inflaatio tulee asettumaan. Mut kyllä mä nykyään allekirjoitan tämän heidän teesin siitä työvoiman niukkuudesta ja siitä kasvavasta neuvotteluvoimasta, joka aiheuttaisi sitä inflaatiota talouteen. Mm, kyllä, nimenomaan. Eli väestön ikääntyminen globaalisti, se alkaa hiljalleen näkyä työmarkkinoilla. On alkanut näkyä jo länsimaissa, mikä aiheuttaa sen, että työvoimalle tulee enemmän neuvotteluvoimaa. Ja sitten toisaalta, kun me nähdään, että väestö ikääntyminen aiheuttaa kasvavia hoitomenoja, toisaalta kasvavia budjettivajeita myös, mikäli valtiot vain pitävät kiinni niistä lupauksistaan, mitä on annettu sosiaalimenoihin, niin lopputulos on se, että inflaatio tulee olemaan korkeammalla tasolla. Joo, joo. Ja tämä on ehkä nyt, tämä koronapandemia ehkä vielä vauhditti tätä kehitystä. Jos ajatellaan ihan Suomenkin tilannetta, niin kyllähän täällä on siis työvoimapula terveydenhuoltosektorilla. Ja ilmeisesti heidän teeseistä yksi oli myös se, että siitä olemassa olevasta pienentyvästä työvoimasta yhä suurempi osuus menee niin kuin tähän hoivaan, niin kuin ikääntyvän väestön hoivaan, jolloin sitten muualle ei riitä samassa määrin työvoimaa mitä aikaisemmin. Ja kun mietitään tätä keskustelua esimerkiksi Suomessa, niin mehän ollaan just sen ytimessä, että miten saadaan hoiva-alalle lisää työvoimaa. Tämä jotenkin alkaa loksahtaa palaset paikalleen, ja kyllä näissä alkaa olla aika paljonkin niin kuin tolkkua näissä heidän ajatuksissaan. Niin hoiva-alalle on yritetty saada
työperäistä maahanmuuttoa, mutta samaan aikaan tämä väestösuhteen kellahtamisen ongelma ei kosketa vain Suomea, vaan myös useita muita länsimaita. Eli jos Suomessa ajatellaan, että no, kyllä me saadaan työperäistä maahanmuuttoa, tai osa ajattelee, että ei sitä haluta, koska suomalaisille itselleen saadaan töitä, pitää saada ensimmäiseksi töitä, mutta samaan aikaan muutkin maat tarvitsevat työperäistä maahanmuuttoa Yhdysvalloista lähtien. Joo, eli hoiva-alan työvoimasta tullaan. Siitä tulee olemaan tosi kova kilpailu globaalisti, varmasti tässä seuraavan parin vuosikymmenen aikana. Ja työvoiman neuvotteluvoima vahvistuu, mutta toisaalta yritykset saattavat haluta sitten investoida tuotantoon, laitteisiin, teknologiaan niin, että työvoimaa voidaan korvata, mutta samaan aikaan se kasvattaa myös halua tarvetta velkaantua ja löytää sitä rahaa ja säästämisaste laskeen, mikä edistää inflaatiota. Joo, niin tämä oli tämä heidän yksi teesi myös. Ja sitten oli tosiaan tämä julkisten menojen kasvu, että hallitukset ei pysty nostamaan veroja siinä suhteessa, missä nämä julkiset menot kasvaa, mikä lisää inflaatiopaineita, mikä nostaa nimellisiä korkoja. Kyllä. Ja vielä työvoiman niukkuuteen, niin Kiinahan toisen shokin maailmantalouteen, deflatorinen shokki, kun sieltä alettiin saamaan edullista työvoimaa, Kiinassa toteutettiin tuotantoa. Nyt sitten on käynyt niin, että Kiinan väestöhän on hyvin ikääntynyttä johtuen yhden lapsen politiikasta, kahden lapsen politiikasta sittemmin. Ja kuitenkin ajatellaan myös, että Kiinahan on osittain lähtenyt tässä pikkuhiljaa sulkeutumaan ja eikä tiedä, että kuinka sulkeutunut maasta lopulta tulee. Ja toisaalta myöskään yritykset eivät enää halua lyödä kaikkia paukkuja Kiinaan niin, että tuotanto olisi keskitetty sinne se ainakaan niin voimakkaasti kuin on nähty edellisten vuosien aikana. Joo, että Kiinan kehitys, se vähän kääntyy nyt, niin kuin se on tehnyt U-käännöksen, eikö näin? Kyllä, voidaan puhua, kun on globalisaatio, sitten on de-globalisaatio tai sitten jopa niin kuin re-globalisaatio. Rakennetaan globaalisti tuotantoketjut ja maailmankauppa uudelleen. Ja aikaisemminkin tätä teemaa on itse asiassa sivuttu, että tapahtuuko niin, että meillä tulee ikään kuin Yhdysvaltain johtoinen maailmankauppa, ja sitten menee Kiinan johtoon, että kahden talouden järjestelmä. Se on hyvin mahdollista, joo. 2% inflaatiotavoite keskuspankilla. Miten mielekästä se on? Ai että. Tämä on mun mielestä ihan päivän polttava kysymys nyt tällä hetkellä, koska mä oon ihan varma, että ensi vuosi on, sen yhtenä teemana on keskustelu tästä, että mikä on keskuspankkien järkevä inflaatiotavoite, jos nämä asiat, mistä mekin puhuttiin, tämä työvoiman niukkuus ja muut, niin kun ne käyvät nyt toteen. Ja joo, se on ollut tähän asti kyllä mielekäs. Sieltä 90-luvulta tähän päivään, niin ollaan saatu, siis kyllähän se on tuonut sen keskuspankkien itsenäisyyden, ja me ollaan nähty tosi alhaisia inflaatiolukuja. Että kyllä silloin on ollut paikkansa tähän asti. Mutta sitten IMF-entinen pääekonomisti Olivier Blanchard ystävineen, niin hän jo 2010 ehdotti, että inflaatiotavoitetta pitäisi nostaa 2-4%. Ja hän on hyvin arvostettu taloustieteilijä, mutta silloin kun hän tätä ehdotti, niin tämä ohitettiin ihan olankohautuksella. Mehän oltiin silloin todella matalan inflaation talousympäristössä ja myös matalan kasvun ympäristössä. Mutta nyt se varmasti nousee uudestaan puheenaiheeksi, etenkin jos tuo inflaatio osoittautuu sitkeäksi. Et se tulee kyllä niinku alas sieltä huipuiltaan, mutta mitä jos se jääkin 3-4% tai 4-5%, niin kyllä silloin varmasti aletaan miettiä sitä, että olemmeko me valmiita uhraamaan talouskasvua ja nostamaan edelleen korkoja, kun me voitaisiin vaan olla tyytyväisiä ja lopettaa rahapolitiikan kiristäminen tällä tasolla. Niin ensisijaisesti keskuspankkien tavoitteena on hintavakaus ja toisaalta Yhdysvalloissa työmarkkinat liittyy myös tavoitteeseen pitää työmarkkinat kunnossa. Hintavakaus itsessään ei tarkoita sitä, että inflaation pitää olla 2%. Sehän voi olla 3 tai 4, no ehkä jopa suurempikin, kunhan vaan se toteutuu systemaattisesti. Ja siihen pyritään. Se luo ennustettavuutta. Just näin. Silloin inflaatio-odotukset ovat ankkuroituneet. Ja sitten jos alkaa miettiä, että
että mitä kuluttajat, mitä yritykset pitävät tärkeänä, että milloin se inflaatio oikeasti menee kipurajoille. Niin tästähän on tehty, oliko se silleen, että se Blanchard teki tämmöisiä Google-hakkuja, tai vertaili Google-hakkuja inflaatiosta, niin sieltä jotenkin kävi ilmi, että 4% ei vielä pidetä niinku semmoisena ihan mahdottomana. Että senkin kuluttajat ja yritykset kestää, ja ne inflaatio-odotukset voidaan saada ankkuroitua, mutta tietenkin siis 10% on paljon, ja varmasti yli 5% inflaatiovauhdit ovat liikaa. Mutta kyllä tämä on tosi mielenkiintoinen keskustelu, ja siis, että mikä on se kipuraja inflaatiolle, sehän on se tärkeä kysymys nyt. Inflaatiohan on kuitenkin hyvästä, että mieluummin inflaatiota kuin sitten deflaatiota, eli hintakehitys kääntyisi päinvastaiseen suuntaan alaspäin. Se syy, miksi inflaatiotavoite on 2%, niin eikö se ole jokseenkin epäselvää, että tavoitteeseen on tultu lopulta sitä kautta, että se on riittävän kaukana kuitenkin 0%, mutta ei kuitenkaan liian korkealla. Mutta mitään varsinaista teesiä, taloustieteellistä vankkaa tutkimusta ei ole taustalla, vai oliko ymmärtänyt jotain väärin? Ei ole taustalla munkaan käsittääkseni. Ja, aikoinaan tuli aika paljon siihen keskuspankkien itsenäisyyteen perehdyttyä, niin se on ilmeisesti vaan, yksi on tehnyt sen, muut ovat seuranneet perässä. Eli miksei se sitten olisi voinut olla saman tien korkeampi 3% tai 4%. Mutta toisaalta siis kyllä sen Blanchardin ehdotuksen puolesta puhuu sekin, että nyt me ollaan nähty, että kun se inflaatiotavoite on ollut 2%, niin me ollaan jouduttu siihen nollakorkojen loukkuun, nollakorkomaailmaan, eikä sekään ole mitenkään tervettä taloudelle. Et kyllä se 4% toisi myös semmoista liikkumavaraa keskuspankeille enemmän. Kyllähän niin kuin tässä nähdään, että talouspoliittista liikkumavaraa länsimaissa tarvittaisiin tulevina vuosina. Jos keskuspankit aikoo pysyä 2% tavoitteessa inflaation suhteen, se tarkoittaa, että korkoja täytyisi pitää korkeammalla, jos inflaatio alkaa olemaan näin korkealla tasolla ja nämä rakenteelliset tekijät, mitä on hahmoteltu, pysyvät. Joo, ja sehän sitten nousee meillä Euroopassa ongelmaksi aika nopeasti, että jos korkoja täytyy pitää korkealla pitkän aikaa. Ja eikö me just edellisessä makrovideossa puhuttu sitä, että tämän rahapolitiikan ohjauskoron rinnalla tulee sitten nämä kaikki muut himmelit ja muut tukiostot, että niitä on sitten kyllä ihan pakko toteuttaa, jos korot jää korkealle pitkäksi aikaa, ohjauskorot. Ja vastikään taas sitten todeta, että korkeat taseet ovat tulleet jäädäkseen, miten oikein totesikkaan? Taseet ovat ikuisia. Taseet ovat ikuisia, siikin mukaisesti. Joo, kyllä. Jos keskustelu nyt lähtee käyntiin, että inflaatiotavoitetta pitäisi höllentää, 2% ei olisikaan se taso, millekä keskuspankit pyrkivät, niin onko nyt kuitenkaan oikea hetki sille? Niin, se on hyvä kysymys, koska aikaisemminhan silloin 2010, kun tätä ehdotettiin edellisen kerran, niin oltiin tosiaan matalan inflaation ympäristössä. Ja lähinnä niin kuin tässä viime aikoina on mietitty sitä, että tuleeko inflaatio kiihtymään siihen 2%, että tullaanko siihen tavoitteeseen edes pääsemään. Nyt kun me katsotaan sitä korkean inflaation ympäristössä, niin sehän on ihan eri tavalla näkökulma. Että miten me saadaan hidastettua inflaatiota, että me päästään siihen tavoitteeseen, niin kyllähän se 4% vaikuttaa aika paljon houkuttelevammalta kuin 2% tällä hetkellä. Niin siihen on ainakin helpompi ankkuroitua näissä inflaatiolukemissa, mitä tällä hetkellä nähdään. Niin. Mutta toisaalta söisikö se keskuspankkien uskottavuutta heidän itsenäisyydestään, sillä keskuspankkien itsenäisyys on pysynyt niin kauan vankkana ja vahvana, kun inflaatio on pysynyt hallussa. Eli edellisten vuosikymmenten ajan, sitä ennen keskuspankit olivat lähtökohtaisesti politiikan jatke. Joo, siis toi on se suurin riski siinä tavoitteen muokkaamiselle. Että jos sitä tavoitetta nyt nostetaan, niin johtaako se siihen, että sitä nostetaan koko ajan? Että tuleeko rahapolitiikasta tahdonvarasta siinä suhteessa? Se on varmaan myös se suurin ongelma siinä inflaatiotavoitekeskustelussa, että minkä takia sitä varmaan tullaan myös jarruttamaan. Niin keskuspankkeja on toisaalta haukuttu siitä, että
miksi te jatkatte rahan painamista, vaikka finanssikriisistä selvittiin, eurokriisistä selvittiin, nyt tietysti nähtiin koronakriisiä, näin oli pakko toteuttaa toimia, mutta se itsenäisyys on ollut tietyllä tavalla myös liikkuvalla pinnalla myös edellisten vuosien aikana, vaikka sitä julkisesti on alettu sanomaan. No niin, niin siis kyllähän tästä itsenäisyydestä, mitä tulee tähän julkisen talouden tukemiseen, niin siis paperilla joo, mutta käytännössä ei. Kyllähän noi velkakirjaostot on sen todistanut. Niin, että viime kädessä, jos keskuspankit alkaisivat kertomaan, että muutetaan inflaatiotavoitetta, niin se vaan vahvistaisi sen, että kun tuli tosi paikka, niin silloin luovuttiin heti varsinaisista tavoitteista ja mentiin siihen politiikan tanssiin mukaan. Niinpä. Se on ihan totta. Ja sekin on taas jälleen kerran osoitus siitä, että kyllä se riski sille itsenäisyydelle, niin se on tosi suuri. Mitä muuten veikkaat, että jos 2% inflaatiotavoitteena alun alkaen asettiin Uuden-Seelannin keskuspankki, niinhän se oli, niin voisiko pienempi keskuspankki näyttää jälleen kerran suunnan vai täytyykö se olla Yhdysvalloista tuleva liike? No kyllä mä veikkaan, että pienempi keskuspankki, vaikka Riksbank Ruotsissa, niin voisi olla tällainen suunnannäyttäjä tällä kertaa. Se olisi kiinnostavaa nähdä. Olisi varsinkin, jos se tulisi Pohjoismaista. Kai meidän täytyy jäädä odottaa, mitä Riksbank tulee kenties tekemään. Ainakin nollakoroissa se on pysynyt hyvinkin pitkään, jopa EKP:tä pidempään. Onko jopa näin? Joo, kyllä. Että se voisi olla potentiaalinen tällainen uuden inflaatiotavoitteen käyttöönottaja. Mutta siis ehkä niinku nyt voidaan todeta myös, että aika jänniä aikoja on Macron seuraajalle tiedossa myös tulevina vuosina. Ehdottomasti ei jää aika pitkäksi tässä. Ei. Lopetellaanko keskustelu tähän, Maria? Joo. Toivotellaan lopuksi kaikille kiitoksia tästä vuodesta talouden jäljillä parissa. Jatketaan ensi vuonna ja toivottavasti myös tiheämpään tahtiin. Joo, toivotaan näin. Ja hei, aiheita talouden jäljillä sarjaan otamme mielellämme vastaan ensi vuotta ajatellen. Kiitos kaikille. Moi moi. Kiitos, moikka.